Joo, tässä on vähän niin kuin hankittu nyt täydennystä pilkkikaatteen. Eilen kun tuli esittelyä vehkeestä, niin tässä on nyt vähän täydennystä sitten, mitä ja tullut vielä pari jikivappo, kirpun tekee mielissä, ja sitten kirppu teki mulle tuolta vasemmalle kädelle tosiaan niin kehivapaan sitten 35 senttisen. Sitten tosiaan mikrojiki päätä, niitä männö, niitä on joku ne kymmenkunta pussia. Sitten tietenkin niitä tää silikoniputkeja tarvii aina. Saeroja. Nyt on 12 senttistä saeroja. Tässä on sitten on saero nyt vähän enempi ja vähempi. Siinä on 5 ja 8 senttistä pääasiassa. Musta kulta ja nämä perus hyvät värit, mitkä on toiminut aina. Tämmöisellä täydennyksillä, niin eiköhän noida pestä sitten tavaraa pese. Se on ilikki, jos pitäisi jo tavaraa niin loppumaan kesken. Pilikillä oot ja näin, niin jikit ja tämmöiset rupee loppumaan, niin eipä. Ei saa niin sattua. Ja onhan tämä kaama sitten karannut käsistä tämä homma, mutta aina pitää varautua ja näin nikkästi. Ja tämmöistä täydennystä vielä siihen eiliseen pilkkikamaa videoon. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.